Hei sinä herrasmies. Olen 26-vuotias, tumma, pehmeä, naisellinen ja kauniskasvoinen suomalainen nainen. Etsin varakasta, fiksua ja salaista miesseuraa. Olethan myös siisti. Soitan näkyvästä numerosta, kiitos. En vastaa sähköpostiviesteihin. Nimimerkillä Merja. Tutkimuksessa on käytetty muutakin materiaalia määriteltäessä koulutukseen liittyviä tarpeita. Näihin materiaaleihin kuuluvat strategia, visio, targetit eli päämäärät. Henkilöstölle tehtyjen kyselyjen tulokset, kehityskeskusteluista saadut johtopäätökset, kuten myös johtajuuteen liittyvien arviointien tulokset. Nämä liitettyinä yrityksen liiketoimintastrategiaan.